mies on juonut täällä taas ja tervetuloa uuteen videopari. Nyt sitten alko kesäloma. Kuukauden kesäloma. Että nyt saa ladata akkuja ensi kuukauden. Ensi kuukauden saa aina enemmän ja sillä lailla. 4. päivä sitten palata töihin. Ja niin. Nyt mä olen menossa kotiin. Mä en varmaan suoraan suihkuun mennä, saa nähdä. Mutta 19.30 sitä ennen näytyy pakata tavarat, koska mä menen kaverille. Ja niin. Siinä mun kesäloma alkaa kaverille näin mennä. Että näin. Paljon lumpeille. Niin kuin näkyy. En näkyy teillä, mutta paljon lumpeen lähtee, mihin saa sammakot käsitti. Joo, mukava, että alko kesäloma. Mä olen niin odottanut, että milloin alko. Huomenna on kamala päivä, koska sateet on luvattu melkein koko päiväksi ja illalla vielä sitten sataa. Mutta lauantaina on kaunis päivä. Että näin. Nytkin on vähän niinku synkän näköistä ilmaa. Niin kuin näkyy. Kun katson tonne vähän näyttää synkältä. Joo. Vihdoin ja viimein on kesäloma. Joo. Joo. Olen innossa niin kuin loma. Elokuussa 4. päivä palata, mutta mulla on siinä maanantaina vapaa. Mulla on tavallaan vielä yksi kesälomapäivä vielä. Sitten elokuun tiistaina. Sitten 5. päivä palan. Että joo. Joo. Mä kommenteissa, että mä en editois. Miksei vaan laita suoraan? No. Miten mä en editoin? No, mitä sitten nämä intro ja outro sitten on? Että
ja se alku, millä ne on lähde ja loppu. Kyllä mä heitin noin. Mä tarkoitin sillä tavalla, että mä en leikkaa tai sun mennä, kun mä en osaa leikata. Et joo. Mä teen oma editti. No. Joo. Tuulee. Ikävä kyllä. Näin tuulee vähän se. Äsken tuulee aika paljon, kun tuli tänne päin. Joo. Kyllä. Siinä oli kukkapenkki. No se kukkasi jo. Puskia. Joo. Tämä video on nyt tässä. Että näin. Lomalle siis. Se on moi.